No hei, mä oon niinku Nanna, aito väliviiva, ihkula, väliviiva. Ja mä oon täällä klubilla, The Clubilla, eli Helsingin parhaassa paikassa, baarissa, ja mä pääsin ineen. Ja mä sain tiksun. Ja mä oon kirjoittanut tää sen kirjan, niinku Pissismi-vaalean kirja, että jos joku ei tiedä, niin sen mä oon tehnyt. Ja sit mä aloitin kirjoittaa tätä kirjaa about 2 kuukautta sitten. Ja mä kirjoitin sen, pyöräiltiin sen kuukaudessa, kun mä oon vaan niin hyvä. No, kyllä mä nyt ainakin baarista saa juotavaa, jos joku kysyy. No, mutta älä kerro kellekään, mulla on siskon pahvit. Idea tähän kirjaan tuli siitä, että kun meillä oli nämä www.pissismi.org-sivut, ja ne oli hypersuositut, eli joku 1 triljoona ihmistä kävi kattoo niitä sivuja. Mutta mä ajattelin kuitenkin, että Suomessa asuu kuitenkin niin paljon ihmisiä, että kaikki ei ole varmaan käynyt. Ja niin jotkut vanhat ihmiset, niin vanhemmat, ne ei ole varmaan käynyt. Että ne tarvii ainakin sellaisen kirjan. Että ne tajuu pissiksen elämää silleen syvällisesti. Tää kirja on suunnattu, niin kuin takakannessa lukee, jos osaa lukea, niin se on suunnattu kaikille, jotka kiinnostaa vaaleanpunainen ja kirja ja pissismi. Eikö nyt mä ajattelin dokaa? Nyt en kirjoita mitään, kun mä ajattelin dokaa. Pissismi tärkeä juttu, että noudattaa kaikki osa-alueet. Eli ulkonäkö 1, kieli 2, käytös 3, asenne 4. Kaikki 4 osa-aluetta täydellisesti. Se on tärkeintä. No, kukaan ei ole täydellinen. Et esimerkiksi musta puuttuu kaikki viat, mutta kyllä mä aika lähellä on. No, jos sä et kuvais koko ajan, niin mä vetäisin siiderit tuolla tiskillä ja hirveät överikännit. Mut kun sä kuvaat vaan tässä koko ajan, mä joudun puhua monologia täällä. Okei, mä kerron vaikka blondivitsi. Okei. Miten 4 blondia saa mahtuu yhdelle jakkaralle? Tiedätkö? No kääntää sen ylös alas.